Ja kyllähän se niin menee, että Jumala kostaa pahat teot. Niin pitkään on tässäkin lähetyksessä ihailtu ihmisiä, jolla on muhkea selkäryijy. Ja ikään kuin tällaisella pienellä ivallisella ja pilkallisella äänensävyllä on paljon heistä puhuttu, ihmisistä, joilla selkäryijy löytyy. Ja vihdoin Final Frontier on kohdannut myöskin itseni. Olen huomannut sen, että selkään on alkanut puskea ihan toden teolla tämä ryijy, ja nyt olen todella huolissani siitä. No miltä se nyt tuntuu? Kuinka täytyy menetä? Se tuntuu häväisyltä. Muistan, että silloin kun tilanne vielä ei ollut tämä, niin haaveilit syvästi selkäisestä ryijystä. No näin se oli, mutta ehkä se oli enemmänkin sellaista pikkupojan tietynlaista fiilistelyä ja toivetta siitä, että kun parta alkaisi kasvaa. Sitten kun tämä selkäpuoli on ruvennut pikkuhiljaa matottumaan, niin ei paljon naureta. Varo mitä toivot. Täytyy todella varoa mitä toivoa. Ei kannata koskaan ihailla selkäryijyä, koska siinä vaiheessa kun sen itselleen saa, niin tietää ja tuntee tämän häpeän syömessään. Ajattelin aina, että mikä siinä selkäryijyssä nyt niin paha on. Ei kai se nyt hirveästi haittaa, mutta sitten kun itse vihdoin tämä vitsaus laskeutui ylleni, kuin heinäsirkat parvana valui tämä ryijy myöskin selkäpuolelle, niin sen jälkeen se alkoi tuntua aika pahalta. Miten tästä eteenpäin? Jatko operoida kenties jotain, jos näin suurella huolella suhtaudut tähän selän karvoittumiseen? Se on erittäin paha kysymys, koska en tiedä, onko se pahempi asia, jos sen kiskaisee pois. Pitäisikö se antaa olla rauhassa vai lähteä sitten tätä luontoa vastaan taistelemaan, koska ongelmahan on siinä, että tätä sokerointia joutuu harrastamaan hirveän usein. Vähintään kerran kuussa ja kallis operaatio. Olit huomannut jostain kosmetologipalvelun ikkunasta, että 5 käysiä selästä laskutetaan, mutta laskutetaanko siitä enemmän, jos se on todella karvainen? Onko se samanlainen juttu kuin vaikkapa kampaajalle, jos hius on erittäin pitkä, niin siitä joutuu maksamaan enemmän? Vaikea sanoa. Tosiaan huomasin sattumalta tällaisen ilmoituksen kosmetologi-ikkunassa ja muistaakseni jalat lähti. Ihan sattumalta. Kyllä, jalat lähti, olisiko ollut 30 ja selkä siis 50, että on siinä pinta-alaa enemmän, mutta varmaan senkin joutuu erikseen neuvottelemaan, jos on kunnon tällainen teräsvilla viitta niin, todistamassa selkäpuolta. No eräällä ystävälläni on siis aivan käsittämättömän muhkea ryijy. Myöskin selkäpuolella se on oikeastaan häntä. Se on vähän niin kuin häntä, siis se on vähän niin kuin tämmönen siilin selkä. Takaosasto on kuin tukkaa ja mietinkin sitä, että kun häneltä lähdetään parturoimaan tätä, niin pelkkä sokerointihan ei missään nimessä riitä, vaan ensin pitää vähän lyhentää ja ohentaa tätä villaa. Eli joutuuko siitä maksamaan tuplamäärän? Ensin jollain perusparturisaksilla ja sitten koneella vähän ja lopuksi vielä sokerointi selkää. Hyviä kysymyksiä. Kyllähän mahdollisuus on myös käyttää tämmöistä jotain laser-toimintoa. En tiedä, miten se käytännössä toimii, mutta käsittääkseni jotenkin tuhotaan näitä karvatuppia. Se on kuulemma jo aika yleistäkin. On, mutta tästäkään kulmaa näitä täyttä takuuta, etteikö sitten jossain vaiheessa pamahda selkä jälleen karvojen peittoon ja takaisin tällaiseksi ahmamaiseksi seläksi. No mutta ei muuta kuin tervetuloa. Tervetuloa. Onhan tämä hieno hetki, vaikka se musertaakin lähes täysin henkisesti. Ja kuten aikana itse totesit, ryjimiet morjestaa saunassa. Niin, totta kai. Tai en tiedä, mutta voisin kuvitella. Ja onko selkäryijymiehen joku erityinen tervehdys vielä? Eli selkäryijyn jätkät, laittakaa viestiä. Tämä kiinnostaa suuresti. Miten selkäryijymies tervehtii toista saunassa? Kyllä. Tämä tästä. Rantakausi onneksi ohi. Ei tarvitse tätä sitten tästä enempää kärsiä. Talvellahan se lämmittää ihan mukavaisesti. Niin se lämmittää, näin on ystäväni kertonut, että ainakaan tällaisia ongelmia ei ole, eikä myöskään kesällä. Ja siihen on muutenkin daamin upea upottaa sormensa tähän muhkean selkään, jos tällaiseen tilanteeseen pääsee, harvoin pääsee, tuskin koskaan. Voiko sitä muuten käyttää minkälaisena tämmöisenä eristeenä, jos selkäkarvoitus on runsasta ja sen niitä voiko sitä käyttää, jos sen käy sokeroimassa tämän selkäkarvoituksen pois tai ajamassa, niin voiko sen käyttää ikään kuin koiran karvat? Koska jos koiralla on tämmönen tuuhea karvoitus, niin siitähän voi tehdä vaikka lapaset itselleen. Niin voiko selkäkarvoista? Turkiskaulus. Niin. No voiko sitä tehdä jotain, joku maton tai jonkun vastaava, en tiedä.
Lisää vinkkejä tästäkin yle1.aamu@yle.fi tai tekstiviestillä.